Throttle active. Oh, lentää se. Joo, siis tää lentää ihan täysin, mutta se lähti vaan niin voimakkaasti tuulikäänsi. Joo, mutta täällä voi lentää, tässä ei ole enää mitään heikkoa. Kaartaa vaan koko ajan oikealle. Takapainoinen liikaa. Joo, siis ihan oikeassa nää oli. Se vaan kaartaa aika paljon nyt koko ajan. Niin, no trimmit on mitä on. 6x4 potkuri mulla tässä nyt on. Lähteä tuo. Tuo on tää outo, kun se on tonne lättänä vaan tää kone. Tää on kyllä hiljainen. Mikä ihme sieltä tuli? Sorsa. Eihän tullut irti. Joko rupeat rakentamaan? No joo. No 4S, tämän vuoksihan mä oon haaveillutkin, että hankkis. Voitan ottaa. Se on liidokki. Ja kun mä en tiedä, että onko tää liidokki. Throttle disabled. No ei se ole hallittu lasku. Kyllä se viimeksikin onnistui ihan hyvin, mutta ei se ollut hallittu. Throttle disabled. Vähän vielä tää lounge jännä tän kans, mutta... Joo, että miten lähtee. Niin, no kun se äsken teki kaarsin vähän sen tänne. Throttle active. Vähän vielä opettelua. Ei pidä olla mun alapuolella. Niin se haittaa, vaikka sä vähän matalimmalla lennät. No nyt tää kaartaa toiseen suuntaan koko ajan. Onko akku eri paikka? Ei kun mä pistin koarset trimmin päälle, niin... Ei jumala, suikka tää on paha lentää kohti. Mulla tulee tuonne torsa mieleen. Mennään ohi tuosta. Oo, vedä. Hyvin huom. Kääntyy. Kuka lähtee? Middle rates. Low rates. Tasapainoinen, kun vähän näyttää nopsana. Joo. Laittaa vähän liian taakse. Toivottavasti tuli videolle. Aika hyvin perässä tuli kyllä. Nyt Muodostelemaan. pärjää neljäkään. Kyllä nää haluatte, en mä sekään haluakin. Sorvata johonkin alaan. Ei, Mut tosiaan niin, eikä mä kuvittelin, että se on mikä oli tuossa? Mä en vaan katsonut. niin. Se oli tuo. Pitäisikö se ottaa alas?
Kierretääs vielä kerran. Mä otan tohon mun ja tuon talon väliin tähän alas. Middle rates. High rates. Joo, tää on kiitollinen.